Tuomas Ohki ja veli-Pekka Turula Olsista, hyvää iltaa. Iltaa. Miten palautitte tämän päivän pelistä huomiseen Auvinen pelin, Tuomas? Pelin jälkeen tänään laitettiin tietysti välittömästi palautuminen käyntiin ja hyvä ruoka ja hyvä työunet, niin huomenna jaksaa taas pelata. Entäs veli-Pekka? No voiton jälkeen on aina helppo palautua, joten eikä sitä olla huomenna tikissä. Tuomas, miten meinaatte huomenna pysäyttää Olsin huipputähdet Parviaisen ja Turulaan? Kyseessä on maailmanluokan äijä, joka laittaa pallon tarvittaessa nahkaan, joten täytyy puolustaa kurinalaisesti ja meillä on yksi hyvät veskarit. Selvä. Veli-Pekka, miten meinaatte hoitaa KV-maalivahdin Arvid Vonkin? Kyseinen kaveri on pitempi, leveämpi ja kovempi kuin Kiinan muuri. Eikä se jotkut lääkkeet löydy. Asia selvä. Onko lehdistöllä tähän väliin kysymyksiä? Joo, tämä Veli-Pekalle semmoinen kysymys, että astelet kentälle KV numero 15 Samuli Salomaata vastaan, niin minkälaisia tunteita taas sinussa herättää? No vähän pelosekaisia tunteita, että on kuullut, että kaveri on aikamoisessa tikissä. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Kiitos.